Tänään olisi tarkoitus lunata vähän pihatietä ja kävin tuolla kaverin tykönä ja otettiin vähän videopätkää siitä, että tämmönen jossakin määrin kulunut niin kuin urille tämä pihatie ja kokeillaan lanata se tällä aironpaltikin takalanalla ja katsotaanpa mitä tästä tulee, että vähän on tietenkin harjoittelu kun ekaan kertaa tämmöstä kokeillaan ja eikö et siinä muut. Laitapa kattele. Tässä kohti oli sitten tämmönen kalttokohta tiessä, niin oli tarkoitus tuohon mutkaan saada vähän lisää sepeliä. Ja oikeastaan ideahan oli silleen, että keskellä oli pattia, niin vetti sitä pattia tuosta ja annettiin vaan levitä se tuohon reunoille, niin kai jo hyrilen kohdalle. Ja silloin. Tässä kohdassa niin käännettiin tuon takalana poikittain, niin aurattiin sillä lailla tuohon sisälaajaan kaltevaan kohtaan lisää se peli. Thank you.
epäilyksiä olikin tästä Iron Balticin takalanasta, niin yllättävän hyvin se niin onnistui tässä tämä tielannaus. Ja itse asiassa oikeastaan jopa paremmin kuin mitä uskalsin kuvitella. Ja kyllähän me edelleenkin on sitä, miltä tuo tonninen rangiri on aika kovaa peli, että ei se tämmönen lannaus tunnu niin kuin ei yhden missään. Ja sitten tuo painotekee sen, että sä pystyt painottamaan tuolla takalanalla, niin todella hyvin onnistui, että uskaltaa jopa suositellakin. Mutta eipä tällä videolla oikeastaan juuri tämän kummempia, että palataanpahan taas asiaan jossakin vaiheessa. Ei se ole kun ei kun keikko. No, katsellaan tähän loppuun vähän, minkälaista jälkeä tulisi.